90-luvun kruunasi 1997 voittamamme viides mestaruus. Viimeisimmän Suomen mestaruutemme voitimme 5 vuotta myöhemmin vuonna 2002. Suomen mestaruuksien lisäksi olemme olleet Euroopan paras joukkue 3 kertaa vuosina 1995, 1996 ja vuonna 2003. Numero 5. Esa Tikkanen. Paita jäädytettiin 13. syyskuuta 2001. 15. Henri Leppä, joka pelasi meillä koko 70-luvun, paita jäädytettiin 5. maaliskuuta 14. 17. Timo Turunen, taitokievan edustaja seuraavan Alku Taipaleella, paita jäädytettiin myös 5. maaliskuuta 14. 17. Jari Kurri, paita jäädytettiin 40-vuotisjuhlaottelussa 27. lokakuuta 2007. Numero 23, Petri Varis, joka pelasi Jokereissa 12 kautta ja voitti 3 Suomen mestaruutta. Paita jäädytettiin 13. joulukuuta 13. Numero 24, Valtteri Immonen, joka toimi kapteeninamme lähes koko kultaisen 90-luvun. Paita jäädytettiin 37. elokuuta 99. Ja viimeisenä 91. Otakar Otto Janetski, joka pelasi meillä kaikkia 8 kautta ja voitti 4 Suomen mestaruutta. Oton paita jäädytettiin 7. marraskuuta 2004.
Yeah.
vaan tilanne tarkistetaan videolta. Jokerit, kolmas maali, maalintekijä 51, Valtteri Filppo. Syöttäjä 25, Emil Kuusma. Ja 9, Samuel Salonen. Aika 30-50. Alkapäistä kiinni! Joka ikinen kaveri alkapäistä kiinni! Tää jalo jätti kun jokaisella on alkapäistä kiinni kaveria! Come on.